No niin, siis mun mielestä tässä taas tervetuloa tämän Urjan varren osassa 107 pariin ja Farming Simulator 22. Ja siellä oli vähän kyselty, G29 on osteltu ja miten siitä saa sen kuolleen kulman pois, että se ratti kääntyy heti, niin mä tästä tosiaan tosi nopea näytän. Eli mennään täältä tänne täällä menussa ja mulla nyt on 923 ja mä oon säätänyt nämä Deadsonet 2%. Nämä voi olla, jos on suomeksi, niin ne nyt on sitten eri nimellä. Sensitivit on 100, ei noille sen kummempaa tarvitse tehdä. Sitten se käytyy melkein heti. Siinä on mun mielestä hyvä, niin oikeastikin helposti ratis on ihan pikkasen kuollutta kulmaa, niin 2% on hyvä. Se siitä ja sitten mennään pelailemaan. Mä en siis itse tykkään tosta 2%, että jo tosiaan, joo, se oli se joku modi, minkä mä muka viimeksi latasin, mutta mä en sitten löytänyt sitä ladatuista tiedostoista, joten mä en kai sitä sitten ladannutkaan. Kerkisin tossa jo aamukahvin juoda, ja mulla on täällä työstössä myös toinen tietokone, että jos se siitä pitää meteliä, niin se jos niin kuin Windows-ääniä kuuluu enemmän, niin se kuuluu sitten tuosta. Mä koitan sitä vähän fiksailla. Naisystävälläni on aika tuore kannettava, toi noin vuoden vanha, ja se hidastelee tosi paljon. Se on toki aika halpa ollut ja näin, kun se ostettiin, ja siinä on ollut Windows 11S, ja mä vaihdoin sen sitä S-stä normi 11-aseen, ja mä oon sitten nyt vähän tuossa fiksailu, niin se on sinne työstön alle. Jatketaan sieltä, mihin ollaan viimeksi jääty, ja me ollaan jääty täällä näihin rehuhommiin, ja rehuhommissa tarkemmin karhutus. Aurinko Harava, joku oli kommentoinut, en muista nimimerkkiä, anteeksi, mutta Aurinko Harava voisi olla tämä, ja siis ihan mahdollisesti tosiaan vaikka olisikin, en muista tämän automaattiohjauksen, mikä tässä oli, otetaan tästä noin 290, se varmaan oli tämä, menee itse vähän ruutiin. Okei, no ehkä se oli sitten kuitenkin. No, täällä sitten vaan ajellaan. Completed. Windows-päivitystäkin vielä päivittelee. Komentokehotteella sinne ajoin muutamat komennot. Siellä oli Windows-tiedostoja, oli kyllä vioittuneena. Windows on siitä ihmeellinen. Mun omalla kokemuksella ei näin niin. Ja muistakin tietokoneista kuin mun omista, eli mun omalla kokemuksella ei tarkoita, että on pelkästään mun tietokoneita, niin Windows-tiedosto vioittuu tosi äkkiä. Tosi äkkiä joskus, ja se aiheuttaa sitten monennäköisiä erinäisiä ongelmia. Tässä ei muuten ole paras ajaa näiden karhujen päällä tässä tälleen. Tämä ei ole niin kuin ehkä optimi. Mä tässä välissä ei ihan mahdu menemään ja sillain, mutta mä teen tän nyt vähän sillä lailla, että mä ajan enste edestakasi. Ja sitten lopus mä ajan noi ympärystät. Tää nyt menee mitä ajolinjoja menee, mä annan automaattiohjauksella. Se nyt ottaa niitä noin, mutta en tiedä miten muutenkaan tätä saisi näitä kahta aina yhteen, kun että joutuu ajaa tässä karhon päällä. No tavallaan se vähän harmittaa ajaa tässä päällä. Mut sitten taas, niin, miten muutenkaan tän tekee, kun ei muuten, no kyllä niitä sais sitten, se vaan niinku aina hajottais sitten tavallaan sen yhden karhun, että jos mä ajasin tossa vähän enemmän nyt vaikka oikealla, se ei ottu sit vasemmalta kokonaan, ja siitä sitten jakais sen sillain, mutta nyt mennään näin ainakin tämä pelto, ja tuolla toisella pellolla me kierretäänkin sitä ympäri. Mutta joo, siinä oli myös kommentoitu muuten, että se taaruppi voitais myydä ja se toden teolla voitaiskin myydä. Samoin noi aumat sitten, kun on toi ikiauma saatu tyhjättyä, jos me aletaan tekee vallan rehut kaikki paaleihin, säilärehutkin. Ja näin, niin me ei tarvittaisi enää taarupin silippuria. Kelasilppuria. Niin. Se voitais myydä, vaikka ihan kivaa hommaa sekin on ja näin, mutta jos sitä ei tarvi, niin what the heck. Se myydä sitten pois. Mutta tää on nyt toistaiseksi tämmöstä edestakaasiajelua, mutta tässä voi niinku samalla tosiaan pohdiskella ja suunnitella näitä asioita, mutta
ei tässä sillä lailla kummosempia. Tosiaan siellä tuli myös kommenttia, että nyt on kovetut rehuvehkeet, ja mä oon kyllä samaa mieltä. Siis joo, karhotin voisi olla isompia, parempia, näin päin pois, mutta me pärjätään tällä ihan hyvin. Tällä saadaan nuo etu- ja sivuniittokoneen karhot yhteen. Se on hyvä. Tää on halpa kone. Tästä ei tule käytännössä minkäänlaisia kuluja, kun tätä käyttää muuta kuin valametista. Huolto, siis kulut on tosi pienet, kun tällä vetää. Tällä on hyvä vetää. Ja tota, sillai kai sit. Hyvä, tää on tarpeeksi hyvä. Vähän tosiaan haluaisi tavallaan nopeampaa, mutta tää on ihan yhtä nopeata kuin tuo niittäminen. Että tää on ketjullisesti, tämä on nyt oikean kokoinen kone meille. Tai sillai niin kuin koneketju on sopiva. Eli tämä on meidän Urjanvaara tilallemme oikean kokoinen kone. Voisi sanoa näin. Ei kai se karhoitus oikeastikaan ole oikein hirveästi niittämistä nopeampaa. Eikö se tapaa olla? No vähän riippuu taas. Ne on näitä koneketjuasioita ja näin päin, mutta eikö se tavallisesti ole hyvin siinä samaa nopeutta? Kuitenkin. Siellä voi olla siis tietävämpiä ihmisiä ja varmasti onkin rehontekohommista kuin minä. Mutta siis kyllä mäkin olen rehontekohommissa ollut ja seurailu ja kuvannut videota muun muassa Finmilkiltä, mutta siitäkin on jo pari vuotta, ja mä en oo niinku... No mä tänä vuonnakin kuvannut muuten rehuntekoa, mutta eri projektiin ja sillä lailla, mutta tuota... Ei se tarkoita, että mä siitä tosiaan niin paljon tiedän kuin semmoset, jotka tekee joka vuosi sit, niinku ite tekee sitä rehua ja on vielä enemmän kiinnostuneita siitä ja sillä lailla, niin tietävät varmasti enemmän, niin sen takia mä en väitä. Koska mä tiedän, että mä en tiedä kaikista eniten siitä. Mulla on ihan turha väittää sellaista. Päivänselvään asiaan toisin. Siitä linja haltuu. Ja tähän menee 1, 2, 3, 4. Okei, tänne 5 jälkeen. 5 karhoa tulee vielä tälle puolelle. Tonne tulee 1, 2, 3, 4, 5. Onko 12-13 kertaa ja karhoa käytännössä edestakaisin. Se on jäähtynyt 6-7 kertaa edestakaisin. Ja ne 7 kertaa niin tulee ainakin ja sitten kiertää ympäri, niin tämä pelto on karhootettu. Sitten tästä olisi enää paalaus. Paalauksen jälkeen teoriassa paalien kerääminen, niin siinä meneekin, kun niitä kerää, niin siinä tulee tällä meidän koneketjulla yhdistelmä kombinaatiolla, niin keräyksessä tulee sekä keräyksessä tulee tämä käärintä, joo, kääriä, no niin siitä, käärintä tulee siinä samalla ja sitten no, siinä on se taas se kerääminen, kun se menee siihen automaattitouhuun ja siinä tulee niinku teoriassa, okay, siinä tulee siis teoriassa lastaaminenkin. Niin ne saadaan sitten valmiina kuljetukseen, eli otetaan siihen Valtraan sitten taas se automaatti kerääjä ja sitten se siitä automaattisesti mukavasti nostelee ne siihen. Ja sillä lailla, ettei se olisi huijaamista niin paljon, niin sehän voisi olla automatisoitu sillä lailla, siinä on virrat vaan päällä, niin se toimii. Mutta eikö siis virrat päällä, kun kone käy. Mutta sitten se toimisi kyllä vaan virrat päälläkin teoriassa, että no voisin, niin se voisi käydä. Se ei silti kuitenkaan, mä näkisin sitä huijaukseksi, mä en tiedä miten te riippuu aina keneltä kysytään, mutta ei se ehkä olisi kuitenkaan, kun no siihen ei tule, siinä on se huono puoli tavallaan, siihen ei tule niitä leasing-tunteja, mitenkä se, mutta jos siinä on virrat päällä, hetkonen, konetunne tulee oikeastikin vain silloin, kun traktorissa on kone käynnissä. Eihän traktoreihin tuu tunteja, jos sulla on virrat päällä. Se on koneen käyntitunteja. Ja tommostahan voi käyttää ei määräänsä enempää, mutta sillä, no teoriassa voi jos lataa akkuja, mutta farming simulaattori miten lataa akkuja? Aha, nyt vähän menee täältä reunasta. Niin teoriassahan sitä voi käyttää kyllä ihan vaan, joo. Laitetaan siihen vaan niinku, vaikka niinku valo päälle teoriassa, niin siinä on niinku tai sitten käydään siellä raktorissa. Joo. Miten me saadaan farming simulaattorissa, että siellä on vaan niinku
virran päällä, että se toimii. Hetkonen, kun siinä toimii hydrauliikka, anteeksi, mä nyt häsmään, siinä toimii, se onkin hydraulisesti toimivaa ja no siinä voisi olla joku sähkötoimin hydrauliikkamoottori, mutta ei nyt alita semmoiseen, että annetaan sen koneen vaan käydä. Mä vaan mietin, miten siinä voi säästää rahaa ja miten se toimisi. Toisin sanoen ehkä koitan hakea jokinnäköistä huijausmenetelmää tähän, mutta ei oikeesti. Mä vähän tästä otan näitä jo, että saa yletytään varmasti noin sitten kun vedetään sitä rinkiä tosta. Jes, näin. Ja sitten tänne. Mut joo, semmosia asioita. Ei mulla ole varmaan niinku muuta ihmeellistä tässä vaiheessa, joten me menemme Timelapseen pariin. Saadaan tämä ja vedetään Timelapseen tämä ja tuo toinen pelto. Katsotaan sen jälkeen, otetaanko ehkä paalaustakin tähän. Riippuu kauan, kun on kuvattu. No joo. No, katsotaan. Kyllä me varmaan saadaan tähän vähän paalaustakin. Se on kuitenkin vähän hitaampi prosessi, ehkä. Eikä ole hyvin samanmittainen. Aika hyvä ketju on kyllä kieltämättä. Näin niinku äkki pika-arviolta. Saatiin vaan sekin työvaihe suoritettua siitä alta pois. Vähän alkaa olla likainen tämäkin reaktori. Likaantuu muuten tosi nopea ja paalainkin on ihan paskainen. Ja toinen niittokoneesta on ihan paskainen. Mutta ei se mitään. Kyllä ne jossain vaiheessa sit pestää. Pitää viimeistänsä ennen talvea siinä. Pitää joku huolto ja pesut alkoot. Tuosta taas hudi takas näkyviin, kun mä otin tossa pikkukuvaa värkkäsin, niin seuraava työvaihe olisi tosiaan paalaus ja sitä sitten lisää ensi videossa, mutta ei nyt päätetä vielä tätä videota tähän. Pitäisikö käydä viemässä toi JFN silppuri vielä myyntiin tähän? Saadaan siitä vähän parempaa rahaa, kuskataan se itse siitä pois. Mä sanoisin, että tämä meidän komponeen muuten on tehokkaampi, kuin ettei emme tarvita sitä silppuria, mä luulen, kun meillä on nämä koneet. Voisin ottaa huoltoon ja pesuun samalla kuskata sen niittokoneen. Kuinkahan? Joo. Saadaanko me tää perhän näillä leveillä renkailla? Muista ollenkaan. Niin se. Piru, pitäisköhän se ottaa tuohon taaksekin? Joku tielle meni. Anteeksi. Näin.
pitää vähän muistella, miten tää menikään. Siitä on jo vähän aikaa. Mutta tää on kyllä ihan hyvä värkkiä siinä mitään. Ja ihan kiva täällä on touhata, mutta on tää vähän hidas. Tähän pikkupellollehan tää on ollut ihan tosi hyvä, mutta... Siihen ei tule enää sen kummempia sitten. Tuumasin, että me voidaan ottaa toi toinen, että kun tuota toista on käytetty nyt niin vähän ja kaikkea, se ei varmaan oo edes niinku likainen, eikä sitä tarvi huoltaa vielä. Aha. No toi on likainen ja tarvii huoltaa, niin otetaan se samalla sinne huoltopaikalle ja... Tää on nyt kans niinku melkoinen yhdistelmä. Melkoinen yhdistelmä näitä vain muveksyttuja mä luulen, mutta... That's how we roll. Niin on tässä kelasilppurissa vielä se, että se ei likaantunut, eikä siinä ollut joku tämmönen jänne. Nyt jos koskaan, niin me tarvitaan niinku vähän vuppasiaa niin sanotusti. Tästä me poikkelehditään tänne tielle. Kiitosta päivää. Onnea menestystä. Siinä ne on ehkä komiasti nämä pellot. Urakkapelto ja meidän pelto on saman näköisiä, kun on sama urakoitsija jäljiltä ja tälleen. Tuosta sitten, ai että, tostakin tulee jonkin verran rahaa ja me ei olla ihan kusessa ton rahan kanssa, vaikka se nyt näyttää tällä hetkellä sit ite rahatilanne pahalta. Meillä on jonkin verran tällaista, tälle on hieno sana. Likviditeettikö se nyt sitten on, ei se ehkä ole se, mä en oo ihan varma, mut joku semmonen. Tästä ei kannettava ne kiinni. Mennään ohi risteyksen, joudutaan vetää Uganda. Oho. Me lähellä kuulkaa, ettei raktori sammuta. Oi sinne! Oh, onneksi oli renkaat, mitkä otti, ettei ei tehnyt edes mitään jälkeä, ne vaan kimmahti siitä, olipas onni. Onni onnettomuus. Nyt tuli kyllä peurakolaria ja kaurissa olikin ehkä. Rupesin vaan miettimään tossa toi torvi, niin se... Miten se pitää olla? En tiedä. Tätä jännistin muuten säädettyä näin, kun se ei olisi kiinni. Mä en edes aatellut. No. Toimin epänormaalisti. Mutta jossain vaiheessa mä haluaisin sitä koukkulava-hommaa tosiaan tänne, mutta katsotaan sitä sitten. Voi olla, että pistetään junkkaria, voi olla, että ei, mutta junkkarihan sopisi hyvin tänne Suomeen. Mun mielestä Suomeen saisi muutenkin enemmän rantautua, ainakaan täällä päin Suomeen, enkä muutenkaan oikein nähnyt tuota koukkulavan meininkiä. Et se on hyvin vähäistä on ollut niiden suhteen. Nämä tänne. Pistetään myyntiin. Saa pienemmän rahan, kun niitä ei huolleta, mutta se ei vaikuta niinku silleesti sitten kuitenkaan. Katsotaan, että myydään oikein. Taaruppi, 4 tonnia saadaan. Aika hyvä. En olisi ajatellut, että saa niinkään paljoa. No tästä nyt ei paljon saa. Siitäkin melkein 700. Myydään se. Poletaan pöttingeri. Paljon menee siihen. 26, no se ei ollut kallis. Tämä on tuo valamettikin tässä samalla, kun siinä ollaan senkaan. Ja... Käytetään ne pesussa ja... teoriasta pöttingeri voi sitten kuitenkin vie takaisin sinne ja valmettia ehkä tankata, jos tarvii, nyt kun täällä ollaan. Ja sitten ihan pikkasen voi taas poka. Paalata. No mitä se, kuinka paljon me ollaan kuvattu? On meillä jo ehkä sen verran pitkä episodi. En tiedä. Hyötyis kyllä paalaamista sitten ensi episodille. Ensi viikolle saadaan siitä hyödyt. On vissiin kulunut maali nyt sitten tolla, että on tullut komia vanne. Ja nyt tuokaan ei välttis oo likaa, että on kulunut tolleen. No ei siinä sen kummempaa. Tankataan ja laitetaan takaisin. Joo, no täällä puoli tankkia mennyt. Kyllä tää nyt riittäis tuohon projektiin, mä luulen, mutta... Tankataan nyt, kun kulukeilla ollaan. Kai me maharrutahan.
Ei me ehkä maharuta. Ylettyisikö se letku tänne? Hätäkeinot keksii sanotaan. Ilman sitä tarvii ottaa kiinni. Myös laiskuus on hyvä sellainen motivaattori. Ihmiset keksitään paremmin asioita kuin ollaan. Laiskat ihmiset on fiksuja yleensä. Näin se vaan menee. Toki siihenkin on kaiken näköisiä eri juttuja, mutta jos sä haluat tehdä niinku sillä, että sä pystyt välttämään jonkun tommosen vaikka niinku turhan asian, kuten toi nyt olisi tavallaan se ollut. Koska eihän siitä varsinaisesti hyödy mitään, jos sä pystyt kuitenkin jollain tavalla sen tekemään ilman, että sun tarvii tehdä sitä. Eli tuon irrottaminen ja takaisin kiinni laittaminen, jos kuitenkin pitää olla kiinni, että sä voit niinku sen kuskata. Olisikohan mun pitänyt viedä muuten sinne jotain, ja tuskin, kun siellä nyt on jo ihan tarpeeksi kaikkea. Joo. Meillä on kääriä siellä. No tämäkin on nyt niinku... Tää on nyt jo niinku huollettu talvea varten. Komiaa. Nyt pitää se paalain ainakin, ja... Jotain vähän sitten... Talven alle tehdä sitten jonkinnäköisiä syyshuoltoja siinä jossain vaiheessa. Nyt olisi tosiaan seuraavana paalausta. Sanon nyt varmaan apu 1000 kerran lähden liikkeelle, sano kello. Kello on muuten 10. Aika lähellä on taas oikea aikaa tuo pelin aika. Nyt kuvaa vähän normaalia myöhemmin, kun tähän nyt on ollut vähän muuta kiinni, mutta... Tää kuuluu mulla tähän arkipäivän aamurutiiniin niin sanotusti sopivasti tämä, ja toki sen on pikkasen myös päivässä ja päivästäkin pois ja näin päin pois, mutta niinku mulle tää sopii tähän aamuun sillai soppelisti, niin mikäs siinä, eikäs siinä. Täällä on koneet jo valmiina oikein odottelee, että koska päästääs. Koska päästääs, mutta kyllä aika pian pääsee. Tää pitää unfoldata ensin ja... Lasketaan se siihen ja... Nuan. Luistetut. Tuossa on tosiaan pieni alamäki ja sitä ei vaan huomaa. Onhan meillä on iso vaihe. On kyllä komia raptori tosiaan. Maalit vaan vähän kulunut, ei muuta vikaa. Täytyy sitten varmaan ehkä antaa lisälannotetta, kun on tehty sitten nää rehut. Ainakin omalle pellolle. Voi olla, että tohonkin tulee urakka. Siitäkin voi tasoittaa tosiaan urakkaa. Urakkaa siitä hommasta. Tehdäänkö samassa järjestyksessä taas? Vedetään se pikkupelto. Palataan tälle videolle ja... Sitten tullaan nää kaksi muuta työstämään sen jälkeen. Toikin hyvä, kun sai tehdä tuohon tuon liittymän. Toi on mun mielestä aika hyvä. Pikku hiljaa muotoutuu omanlaiseksi tämä Urjan vaara. Tuolta jutut päälle ja... Näin vaan palataankin yhtäkkiä sitten rehua. Että... Viimeksi tällä taidettiin. Pallata se. Ui, kun tulee nopea, herran jumala. Paksu on hyvä karo. Meiltä tulee hyvin rehua. Niin on urakkapellolta yleensä tuleekin vähän huonommin. Herran jumala sitä tulee. Vähän jää tommosia, no ei haittaa, nää on oma pello. Herran jumala, on paksu karho. Ei mahu edes kaikki tähän... Paalaimme. Okei, niin tässä voi olla tämä ongelma. Tässä pitää ajaa vaan tarkemmin, kyllä ne ehkä mahtuu. Mutta... Niin ei mene kuin 3500 litraa näihin paaleihin. Sen takia, kun niihin menee 5000 litraa niihin olkipaaleihin. Sen takia tätä tuntuu niin kuin myös. En mä tiedä. Ehkä niitä rehupaaleja siellä urakaskin oli silloin viime.
Mutta noin sitten noin loputtiin. Mä en tiedä, onko noin silakepaalit muuten vieläkään. Ei kun oli ne silake, sen tuli katsottua. Mutta onko ne niinku kerinyt valmistua. Ja täällä oli vähän tällainen tiukemman olonen mutka. Täys käännös vasemmalle ja sen jälkeen heti oikealle. No niin. Noin vaan selvitettiin sekin mutka. Ui, taas tulee paljon uppia jarrua. Teoriassa tää olisi mukavempi sillä portaattomalla, mutta kyllä tää nyt tälläkin menöö. Tääkin ei oikein sisäkuvakulmasta hirveästi tätä raski ajaa, kun pitää ajaa niin tarkasti sen karhun keskellä, niin se on helpompi se on täältä. Ja näkö on sitten paremmin tuossa, kun palli tuloa ja näin päin pois, että no voi muuten kuulua sinne hyttiin kyllä paremmin. En tiedä. Ei varmaan, kun vähän ollaan tavallaan se kuvakulmalla vähän lähempänä sitä piippaavaa konetta. Vähän tollaset tää pikku tupsut tonne jää. Vähän kyllä ärsyttää, mutta voi mitä. Pikku pakki siihen, niin me saadaan paali tonne kauemman ja saadaan otettua paremmin tämä loppukarho tästä. Siinä urakkapellulla mä vedin siinä reunas, kuten ehkä Timelapselta huomasitte, niin vähän niitä tosi mega isoa karhoa siihen tavallaan saa oikein yhteen, niin no, katsotaan kuin käy. Saakohan näistä paaleista, tekeeköhän näillä paaleilla niinku vielä paremmin rahaa kuin tolleen niinku aumarehua kun myy, niin saako näistä paaleista jotenkin, onks tää jotenkin tuottavampaa hommaa? Vai onko sillä mitään merkitystä, mutta voi olla, että ei ole merkitystä, mutta on vaan semmonen fiilis, että täällä voisi tehdä enemmän rahaa. Sellainen perstuntuma. Nyt saadaan tosta vähän kerättyä. En mä nyt ala noin pienen takia tässä ylimääräistä ajamaan. Tostakin se otettiin vähän niinku muutenkin mentiin, niin otettiin siitä vähän. Nyt kiertää rinkula tästä ja paali tulee vähän tähän huonoon paikkaan ehkä, mutta vähän pitäisi pakkiakin lyödä, että saadaan just sopivasti. Saadaan nämä kaikki tästä otettua. Ja kolmosvaihteellakin voisi ajaa, mutta tää nyt on niin haastava pelto, että hyvä, että tällä vaihteellakin riitää. Ja sitten kun pitää tuolta niin kuin nollasta lähtien, ei se ihan saanut paalia siihen. No, tänne no se on ainakin lähellä näitä muita tavallaan. Lähekkä jos ovat paalit, niin se on hyvä asia. Mä katsoin muuten TikTokissa oli semmonen video, siinä oli niinku paalaaja tälleen ja sitten sen paalaajan perässä oli semmonen kärry, se oli kompipaalaaja. Niin siihen kärryyn mahtui 2 paalia. Se pystyy teoriassa tiputtamaan ja sitten siihen kääriää pystyy jäämään ja sitten paalaajas paali, niin teoriassa pystyy samaan paikkaan lyömään sillä yhdistelmällä 4 paalia, jos vähän temppuilee. Niin se oli aika mielenkiintoinen. Mä nyt en varmaan löytäisi sitä kovin äkkiä. Mä en tiedä kautta muista, onko TikTokissa historiaa, mitä, niin kuin videot, mitä on kattonut. Mutta joka tapauksessa voitte niin kuvitella, että sen takana on siis semmonen kärry. Mä voin vähän mennä niin kuin näyttämään. Se oli mielenkiintoinen. Elikkä tässä oli näin paalaaja, sitten perässä kääriä, joo se niinku käärii siinä näin, eli siihen voi jäädä paali. Sitten takana siinä on vielä niinku eriksensä teoriassa semmonen kärry, joka sitten aina niinku kippailee näin puolelta toiselle, eli se ottaa paali, sitten se työntää sen sinne taas, sitten tulee toinen paali, se ottaa sen siitä ja työntää taas, ja sitten se pystyy niinku kippaamaan sieltä paalia pois. Niin, no, on paremmin osaa selittää ja näyttää, mutta niinku näin, semmonen. Ja tää olisi nyt paalattu tämä pelto. Siitä tuli jonkin verran paljon, joko 3, 4, 5, onko tuolla 5, 6, 7, 8, 9, 11 ko paali. 11 siinä taitaa olla. Tässä käyttää vähän näitä lukuja, mutta aika hyvä määrä mun mielestä noin pienestä pellosta kuitenkin. Seuraavassa osassa aloitetaan palaamaan sitten tätä peltoa.
Ja tai siis itse asiassa paalataan tämä jo tuo toinen pelto ja ehkä aloitetaan vähän taas sitten keräämistäkin. No, aika näyttää miten käyrähän ja näin päin pois. Näihin kuviin, näihin tunnelle metsikin tai kuittaa tämän videon osalta. Mennään ensi videossa, missä eikin nähdäänkään. Se ois moikka moi, moi moi, moi, piu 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 piu, moro! Muista painaa peukkoa, jos tykkäsit. Mukavaa viikonloppua.